Tänään me tässä otetaan kaikki mikropizzat. Nyt mennään katsoa mitä sieltä löytyy, mennään sinne. Tuo juusto on tämmösiä täpliä ja sit nyt tässä on pari tämmöstä palasta. Tää on just tämmönen pahala. Niin joo. Mä mennään testaa. Ei tää niin pahala. Ihan ok jolla. Mun mielestä tää on ihan hyvä. Tuo maistuu niinku siellä tämmöset kinkkupaketit, kun siinä on leikattu tiiä siihen joukkoon kinkku. Tuo maistuu ihan siltä. 40. Mä annan kyllä 40. 15. Seuraavaks tulee sviitseli kanaa annan. Onks toi se? Ensinnäkin ananasin kuin pizzaan. Ananasin kuin pizzaa, tää ei ottaa joka kerta kinkku ananaan. Ei jos otatte ananas pizzaa, te teette silleen, te otatte sen ananaksen pizzaa, heitte sen roskia ja poltatte sen roskiksi. Musta tuntuu, että on parempi. Tässä on enemmän täyteen. No en mä nyt tästä hei vittu tiiä. Aion paskaa. En mä vittu tätä ottais. Jos nyt rehellisin ollaan, tämä maistuu siitä, että tämä voisi olla sen mummin joulupöydässä. Ei lää vittu mitään jää. Mäkin annan 5. 5 tulee niinku hyvästä yrityksestä. Sarjainen meepusti. Nyt on isot luotot. Mulla on niinku tähän semmoset luotot, että tää voi mennä sinne Michelin ravintolaan. Mitä vittu sä tuut sinne? Tää ei maistu millään tää. Tää on hyvä. Miks tää oli nää paskoja? On tää parempi kuin noin kaks äskeis. Mä annan 5. Tai 6. Tai 6. Vittu, oot sä ihan pälli. Tää on vittu hyvä. Tää on ihan hyvä. Siis mä annan tällä joku 28. Voit tää edelliset. Vittu, siitä ei paljon vaadita. Kyllä menee kärkeen, neljä. Et sä voi antaa tuolle niin vittu hyvää. Totta kai tää vittu pizzamaisteri antaa tuolle iso tarvosana. Ei ihan tottunut vittu budjettirappi. Se on vittu valmis. Oli ottaa tää sen rullan. Miks tässä maistuu joku majoneesi? Tää maistuu siitä, että tähän squirtat jotain takavaneen. Mansikka kiitseliä. Mä lähden kiitseliä. Löytyy tuu takasin. Ei vittu. Ei vittu, paljon näitä vielä jäi. Ei tää, ei lähtenyt vittu yhtään. Tää on ihan paska. Tää on mun mielestä 15. Tää on kakkonen. 1, 5. Kaksi vältti ohi vittu pinohampaat. Ei oikeesti helvettiä lopeta toi vittu esittämällä. Mä olin olleenkin 15. Mä annan tälleen. Hyvä. Ei toi vittu, ei lähtenyt. Otetaan tästä palasta, missä on vähän enemmän kuin soosia. Musta tuntuu, että on musta hevonen. Taku. Oivalla. Tämä sai sen ihan paskalla. Tähän se joltain pringleä sieltä. Pringleä sieltä ei ole. Vittu! Ei. Mikä vittu kidutus haastat tästä? Hyi vittu! Mä annan yhtä pyörään kuin oiva, niin nolla. Sitten toi. Hyi saatana! Arva sana paska pökälä. Atria jauhalle ja nyt on iso todeta. Hyi vittu! Tää on hyvää. Tää on ihan paska. Hyi vittu. Nolla. Tän päivän paras. Mä sanoisin 82. Kyllä tää on paras tähän mennessä. Mä sanon 50. Mä dikkasin. Vähän paha on. Mäkin. Mulki on vittu paskalla. Vittu lä... Macho Fantastico El Classico. Saariaisen jauhelija, tää on jo saatana hyvä. Klassikko pizza, elikkä Saariaisen jauhelija pizza. Ei mun kyllä tätäkään enää tehdä. Ei, kyllä tää on paras. On hyvä. Tää on paras. 85. 83. Ei, äsken oli 82, tää on 89. Tää on tuttu ja turvallinen. Tää on 80. Sillä, että tästä niinku nautittiin, kun tätä syö. Me emme otettu vege, yhtään vegeä. Ei siellä ollut yhtään vegeä. Vittu, kuka ottaa vegeä? Tilasin just vegejuusta ite ilman teidän apua. Broilerikana pizza. Ei hyvittu.
pahasta. Hyi vittu, tää on niinku toiseksi paska. Hyi vittu! Hyi vittu! Taas vaihtui hetki, kun sä oot ollut loppuun, jos vanhempien kanssa grillillä. Sit sen jälkeen sä oot jäänyt pizzaa, sä oot jaksanut syödä kaikkea. Sit sä oot jättänyt sen pakastimeen ja syönyt seuraavan päivän lämmitetty. Ei, niin on, taas se jälkeen. Hyi saatana, mut on paha olla. Saari on se kinkku. Tämä on tuota koulun. Tämä on just nyt koulun pizzat, kun koulun sinne laitetaan tuon pizzapäivään, sit se onkin tämmönen pettymys niinku tää. 25. 22. Kyllä niinku syö. Että mikä makunautinto on. Miks mua on vittu kameraa kuvaa? No, mä Three, two, one. Kyllä tää on paras. No ihan paras. 57. 69. 70. Hyi vittu, mulla on huonoa. Heittäkää kommentti, jos Akulla on hyvät viittomakielen taidot. Miten ne oli nää huono? Ennen nää maistaa vituille. Mä en makkunut mitään näistä ennen maistaa. Mä jäädän ihan. Niin on vittu, me leikkaamme palahdat. Vittu tuo. Onks tää Denny? Hyi vittu! Tää on se ihan rieskaus. Rieskaamis ei oo mitään. Tää on maistu, että se on täyvytettä. Konehti iso kuset! Mulla oli ihan vittu iso luon. Neljä! Maksettiin just vittu 4 euroa yhdestä rieskasta. Vittu 4 euroa tois vittu rieskasta, se ei vittu mitään päällä. Tossa on täytetä, mutta ei maistu vielä tää. Toi on ihan paska. Tykkäkää videosta, jolloin kakaan numero kuin ensi kerran. Moikka!